Tuokion kuluttua kuulemme Koraaniluennan kolmannen jakson, mutta sitä ennen voisimme vaihtaa muutaman sanan asiantuntijoidemme kanssa siitä, mihin seikkoihin tässä katkelmassa ehkä olisi syytä kiinnittää huomiota. Eli Anas Hazar ja Jaakko Hämeenanttila, olkaa hyvät. No, tässä Koranin osassa on paljonkin semmoisia, mistä voisi puhua. Että yksi, mikä nyt tulee ensimmäistä kertaa, on nuo islamin ruokasäännökset, jotka on tietysti osa puhtaussäädöksiä. Ja siinä on semmoinen, mikä ikään kuin nykyinen evankelis-luterilainen suomalainen ehkä mieltää niin kuin vieraaksi se, että muslimeilla on tiettyjä kiellettyjä ruokia, tiettyjä sallittuja ruokia. Tai on tietyt kielletyt ruoat ja kaikki muu on tietysti sitten sallittua. Mutta se on mitenkään se, että myöskään kristinuskossa vieras piirre, että meillä on myöskin kristinuskon puolella itäisessä kristinuskossa, tarkoitan siis nimenomaan Lähi-idän kristinuskoa, en ortodoksisuutta, niin siellä on ollut paljon erilaisia vastaavia ruokasäädöksiä. Meilläkin on ollut esimerkiksi tapana perjantaisin syödä kalaa, pidättäytyä lihan syömisestä, paastokaudella pidättäytyä tiettyjen asioiden syömisestä. Että kyllä meilläkin on tällaisia pieniä, sanotaanko jäänteitä ollut tällaista ruokasäätelystä, joka on nyt kuitenkin pitkälti pudonnut pois, mutta toisaalta korvautunut sitten meidän omilla ruokasäädöksillämme. Yksi ei syö lihaa, toinen ei syö mitään eläinkunnan tuotteita, että kyllä meilläkin on sitten jotain samankaltaista islamilaisten ruokasäädösten kanssa. Tässä myös tulee se jo entelty rukoussuunnan muutos, ja sen tarkoituksena on vahvistaa uskoa ja vahvistaa, että ne, jotka seuraavat profeettaa, tottelevat häntä todella ja tottelevat Jumalan määräystä todella, että tämä on yksi suuri koe, miten toimia, niin, ja käytännössä muslimit toimivat, kuten Jumala määräsi heille tässä tapauksessa. Tässäkin myös tulee ensimmäiset pyhinvaellussäännökset, että mitä kuuluu tehdä pyhinvaelluksessa ja mitä ei kuulu tehdä pyhinvaelluksessa. Ja tässä puretaan joitakin vanhempia myös käyttäytymistapoja, mitkä mekkalaiset tekivät aikaisemmin, että heidän kuuluu toimia vähän kuten kaikki muut ihmiset tekevät, kun menevät pyhinvaellukseen. Heillä ei ole erityisasema siinä pyhinvaelluksessa, niin kuten he luulivat itselleen olevan. Tässä muistutetaan, että pitää pohtia, pitää uskoa pohdinnan kautta, eikä sitä kautta, mitä esi-isät ja isät ovat tehneet, vaan pitää käyttää aina, kun uskon kysymys, niin itse miettiä ja itse päättää, mitä uskoa ja mihin uskoa, niin että ei vaan seurata aikaisempien esimerkkejä. Aikaisemmin laatimassasi Koranin selitysteoksessa, Jaakko, olet tässä yhteydessä maininnut verikostosta ja toisaalta sukupuoliyhteyttä koskevista säädöksistä. Niin, tässä tulee tuo koston, nimitetäänpä sitä verikostoksi tai kostoksi, niin se tulee nyt ensimmäistä kertaa esille. Ja se kohta, missä se Koranissa on, niin se selvästi näkyy, että siinä niin kuin sen koston ideana ei ole niinkään itse kosto, vaan se, että se on tarkoitettu tällaiseksi yhteiskunnan suojelumekanismiksi, eli ehkä sitä voidaan lähinnä ajatella tuollaisena peloitteena, aivan niin kuin meilläkin. Meillähän lainsäädäntö perustuu pitkälti koston käsitteelle, siis rikollinen tekee jotakin pahaa ja yhteiskunta ikään kuin kostaa sen laittamalla hänet vankilaan. Toista mukaan tietysti vain suojellaan yhteiskuntaa, mutta että ei nyt mennä siihen oikeusteoreettiseen keskusteluun. Mutta kuitenkin, että sillä kostolla on tuo sama rooli islamilaisessa käytännössä, että oikeastaan sen tarkoitus on estää rikoksia. Ja myöskin niin kuin muualla Koranissa todetaan, niin aina on, kun anteeksi antaminen on parempi. Eli siis Koranihan ei yllytä kostoon, se tarjoaa niin kuin ikään kuin oikeuden siihen, mutta ei siihen yllytä ja korostaa sitä, että parempi olisi antaa anteeksi. Ja siellä näkyy esimerkiksi islamin laissa myöskin niin, että tyypillisesti tällaiset, missä periaatteessa säädetään tällainen kostorangaistus, niin käytännössä ne hyvin usein korvataan sitten niin kuin rahallisella korvauksella, siis ikään kuin muutetaan sakkorangaistukseksi. Eli sen koston merkitys on käytännössä ennaltaehkäisevä, sen, niin kuin se faktuaalinen kostaminen on huomattavan paljon harvinaisempaa kuin mitä ihan, jos irrotettaisiin vain tuo yksi jae, niin sen perusteella voisi ehkä ajatella.
Tässä mä yritin etsiä sana kosto tästä. Mä löysin sana kisas, niin kisas on rangaistus. Eli niin, että mä en löytänyt ihan että kosto mielessä, vaan ihan rangaistuksen mielessä. Ja siinä on se vastaavuus rangaistuksessa. Ja rangaistuksen tarkoituksena on säilyttää elämää, eikä säilyttää yhteiskuntaa loppujen lopuksi. Ja kuten tuli sanottua, niin kehotus kuitenkin anteeksi antoon, että ei käytetä sitä rangaistuksen valtaa väärin. Ja tässä korostuu myös tärkeä sana, kun puhutaan el bir-sanasta, joka on sisältää kaikkea hyvää. Se ei ole pelkästään hurskaus, se on kaikki mahdollinen hyvä, mikä ihminen voi tehdä. Niin, ja tässä viitataan siihen, että se ei ole sitä, että rukoillaan itään tai länteen, vaan että todella uskotaan Jumalan säätämiin asioihin ja toimitaan hyvin ihmisten kanssa. Tämä on aika, jae 177 on aika merkittävä jae, kun puhutaan käyttäytymisistä ja moraalista ja hyvistä tavoista ihmisten kanssa ja lähimmäisten ja vähän kaukaisempien ihmisten kanssa. Ja miten kuuluu noudattaa sopimuksia, kärsivällisyyden merkitys, niin tämä on keskeinen jae kuitenkin islamin opissa. Siinä tulee tavallaan niin kuin pähkinänkuoressa tärkeimmät asiat, ja usein kun meillä ajatellaan ehkä islamia semmoisena niin kuin sääntöjen ja lakien uskontona, niin on hyvä muistaa, että tämäkin korostaa ensimmäisenä uskoa. Eli kyllä ne teot ja lait ja säädökset tulevat siinä jakeessa sitten myöhemmin, mutta se alkaa tällä uskon korostamisella, joka varmasti ei ole niin kuin sattumoisin siinä ensimmäisenä, vaan se on keskeinen ja tärkeä, hyvin tärkeä osa islamia on nimenomaan usko, ja se yhdistää sitä tietysti ikään kuin kristilliseen ajatteluun, jossa meillä on paljon vähemmän tällaisia niin kuin lakisäädöksiä, mitä pitäisi noudattaa, ja korostetaan päivästä nimenomaan sitä välitöntä Jumalan uskomista, niin kyllä sekin sieltä islamista löytyy aivan samalla tavalla. Ja 10 jaetta myöhemmin on viittaus seksuaalisuuteen tai sukupuolisuuteen. Miten haluaisitte kommentoida sitä? Niin tämä kohta, johon viittaa, tulee juuri paaston sääntöjen keskuuteen. Niin paastojen säännöissähän muslimi pidättäytyy tietyistä teoista, jotka liittyvät ruumiin tarpeisiin, olkoon ruoka, juoma ja myös seksuaalista kanssakäymistä päiväsaikaan. Mutta sitten tässä tulee sallimus, että yön aikana niin voitte olla sitten tässä seksuaalisessa kanssakäymisessä. Ja tämä on tärkeä jae siinä mielessä, että se viittaa, että, tai se kuvailee, miten käännöksessä voi ehkä kauniimmin sanoa, että te olette heidän puke, heidän vaate ja he ovat teidän vaate. Niin ja vaate on lähin asia ihmiselle. Hän pukee sen juuri ihonsa vasten. Eli tämä on, puolisot ovat läheinen osa toisiinsa. Se koskettaa ihoa, niin että ei pidä olla jotain muuta välillä. Siinä myöskin tulee näkyviin ehkä semmoinen tietty ero sitten niin kuin tällaisen tyypillisen kristillisen seksuaalietiikan ja islamilaisen seksuaalietiikan välillä, että islamhan suhtautuu periaatteessa nautintoihin positiivisesti, siis se on jotain, mikä on Jumalan antamaa hyvää, puhutaanpa me ruuasta, juomasta, sukupuolisuudesta, ja siinä on tietysti ihminen, joka sitten pidättäytyy näistä niin tavallaan niin kuin väheksyistä, mitä Jumala on niin kuin ihmistä varten luonut islamilaisen käsityksen mukaan. Rajoitukseksi tulee tietenkin sitten se, että islam rajoittaa sekä näissä ruokasäädöksissä että sukupuolisuuden kohdalla, asettaa tietyt laillisuuden rajat, ja tietysti sen niiden ulkopuolelle meneminen on sitten islamilaisen käsityksen mukaan syntiä, ja se pitäisi niin kuin jollain tavalla, tai siis ihmisen ei pitäisi tehdä sitä, se pitäisi sulkea pois, mutta taas sitten rajojen sisällä nautinnon saaminen on sitten hyvä asia. Ja tässähän kristinusko on jäänyt ehkä enemmän, en tiedä onko tuo vanha agnostilaista vaikutetta vai mitä, niin jäänyt enemmän sitä ajatusta, että sielu on hyvä ja ruumis on pahaa. Eli että meille on ehkä vieraampi se ajatus, että uskonnollinen kirja, pyhä kirja, lähtee ihan positiivisesti ajattelemaan sitä, että on ihan hyvä, että puolisot harrastavat keskenään sukupuolista kanssakäymistä ja nauttivat siitä, että kun kerran se on laillista ja se on nautinnollista, niin silloin se tavallaan niin kuin me
piittaisimme kintaalla Jumalasta, jos me ajattelisimme, että vaikka tämä on laillista ja nautinnollista, ja mepä pidättäydymme siitä. Eli se on selvästi tämmöinen tietty asenneero, että islam on semmoinen nautintomyönteinen, joskin ne laittavat niin kuin tietyt rajat, että mitkä nautinnot on sallittu, ja kristinusko on ehkä enemmän suhtautunut niin kuin epäluuloisesti, että aina hyvässä ruuassa ja seksissä ja kaikessa muussa on jotain pikkusen epäilyttävää, vaikka sen ei niin kuin suoranaisesti laitonta olisikaan. Kiitoksia. Hullut ovat sanova. Mikä käänsi heidät heidän aiemmasta rukoussuunnastaan? Sano. Jumalalle kuuluu niin itä kuin länsikin. Hän johdattaa oikealle tielle, kenet tahtoo. Näin me olemme tehneet teistä keskimmäisen kansakunnan, jotta te todistaisitte muista ja lähettiläs todistaisi teistä. Me säädimme aikaisemman rukoussuuntasi vain erottaaksemme ne, jotka seuraavat lähettilästä niistä, jotka kääntyvät kannoillaan. Rukoussuunnan muutos oli vaikeaa kaikille muille kuin niille, joita Jumala ohjasi. Ei Jumala aikonut hukata teidän uskoanne. Hän on ihmisille laupias, armahtavainen. Me näimme, kuinka katseesi vaelteli taivaalla. Nyt käännämme sinut rukoussuuntaan, joka miellyttää sinua. Käänny kohti suojattua moskeijaa, ja missä olettekin, kääntykää sitä kohti. Ne, joille on annettu kirja, tietävät, että se on heidän Herransa lähettämä totuus. Jumala pitää lukua heidän teoistaan. Vaikka esittäisit kaikki merkit niille, joille on annettu kirja, eivät he noudattaisi sinun rukoussuuntaasi. Sinä et ole noudattava heidän rukoussuuntaansa, eivätkä he toistensa rukoussuuntaa. Jos noudattaisit heidän halujaan sen jälkeen, kun olet saanut tiedon, olisit todellakin pahantekijä. Ne, joille olemme antaneet kirjan, tuntevat sen kyllä kuin omat poikansa, mutta osa heistä kätkee totuuden, vaikka sen tietääkin. Totuus tulee Herraltasi. Älä siis epäile. Jokaisella on suuntansa, jota kohti hän kääntyy. Kilvoitelkaa siis hyvässä. Missä olettekin, Jumala tuo teidät yhteen. Jumala on kaikki valtias. Missä oletkin, käänny kohti suojattua moskeijaa. Tämä on Herrasi lähettämä totuus. Jumala pitää lukua teidän teoistanne. Missä oletkin, käänny kohti suojattua moskeijaa, ja missä olettekin, kääntykää sitä kohti, jotta ihmiset eivät voisi keksiä moitteita teitä vastaan. Teitä moittivat vain pahantekijät, mutta heitä teidän ei tule pelätä, vaan minua. Kääntykää sitä kohti, niin minä teen armoni teille täydelliseksi, jotta te kulkisitte oikealla tiellä. Olemmehan me lähettäneet teille teidän omasta joukostanne lähettilään, joka lukee teille merkkejämme. Pyhittää teidät ja opettaa teille kirjan ja viisauden. Hän opettaa teille sellaista, mitä ette aiemmin tienneet. Muistakaa minua, niin minä muistan teitä. Olkaa minulle kiitollisia, älkää kiittämättömiä. Te, jotka uskotte, hakekaa tukea kärsivällisyydestä ja rukouksesta, sillä Jumala on kärsivällisten kanssa. Älkää nimittäkö niitä, jotka surmataan Jumalan tiellä kuolleiksi, vaan eläviksi. Mutta ette te ymmärrä. Me tosiaan koettelemme teitä pelolla ja nälällä sekä omaisuuden, hengen ja sadon menettämisellä, mutta julista ilosanomaa kärsivällisille, jotka onnettomuuden heitä kohdatessa sanovat, me kuulumme Jumalalle ja hänen luokseen me palaamme. Heillä on Herransa siunaus ja armo, ja he ovat oikealla tiellä. Safa ja Marwa ovat Jumalan pyhiä paikkoja, eikä se, joka tekee suuren tai pienen pyhiinvaelluksen temppeliin,